Kinderes kuuahan tuli loistava kysymys, tosi moniosainen ja hyvin laaja, mutta käsitellään siis korkoja. Eli ensimmäisenä kuuluu, että milloin korot nousee noin, ja vähän kysyjä kyllä tiesi, että hyvin vaikea kysymys, mutta siihen vastattiin. Ja sen lisäksi, niin miten se vaikuttaa eri aloihin ja eri osaan, tavallaan miten oma osakesalkku pitäisi olla silloin asemoituna. Jutellaan ihan just Saulinkaan näistä tavallaan, miten se vaikuttaa eri aloihin, mutta ihan eka haluan tietysti introduction konseptin, että meillä on tosiaan Inderes QA, siihen voi esittää ihan vapaasti kysymyksiä analyytikoille ja koko tiimille, tullut todella hyviä kysymyksiä ja tämäkin oli kyllä ihan loistava. Marianne vastasi näihin korkoihin sillä tavalla, että odotetaan, että vasta menee ensi vuoden puolelle hyvinkin Euroopassa korkojen nosto. Tosin tällä hetkellä tietysti vähän aina riskeistä riippuu ja tämmöisistä tekijöistä. Todennäköisesti EKP ensin ajaa tämän massiivisen elvytysohjelman alas ja sitten vasta katsotaan niitä korkojen nostoa. Totta kai tähän vaikuttaa myös sit inflaation kiihtyminen. Et jos se ottaakin yhtäkkiä pick-upia, niin sitten katsotaan pelikortteja uudelleen. Mutta makroennustaminen on tosi vaikeaa ja siinä mielessä ehkä piensijoittajien kannattaa keskittyä enemmänkin siihen, että kun joskus ne korot nousee, niin miten silloin oma salkku pitäisi, missä asemassa sen kannattaisi olla? Niin miten Sauli, tämä vaikuttaa eri aloihin? Sä itse seuraat finanssisektoria, niin miten esim. Korkojen nousu vaikuttaa eri finanssisektorin toimijoihin, kuten vaikka vakuutusyhtiöt? No jos ihan ensin katsotaan vielä sitä isompaa kuvaa sitä osakemarkkinaa, niin tavallaan faktahan on siis se, että kun korot nousee, niin koroista tulee entistä houkuttelevampia sijoituskohteita, totta kai, ja silloin tavallaan osakkeiden houkuttelevuus vähenee siinä mielessä. Sehän nyt on yksinkertainen yhtälö. Nythän meillä osakemarkkinalla tällä hetkellä on sekä korkosijoittajat että osakesijoittajat kilpailemassa samoista kohteista, ja sitä taustaa vasten, niin siinä mielessä, jos koroista olisi tarjolla järkeviä tuottoja, niin meillä olisi aika paljon pääomia, mitkä varmasti haluaisi palata takaisin mielellään korkomarkkinalle. Siinä mielessä mutta vastaavasti yleensä silloin, jos korot nousee, niin pitää muistaa, että se kertoo myös siitä, että talous on tervehtymässä, talous yleensä kasvaa aika hyvin silloin, ja jos se talous kasvaa hyvin, niin sehän taas tarkoittaa sitä, että yritysten voitot kasvaa. Ja se historiallisesti, jos katsotaan, miten korkojen noususykleissä on mennyt, niin osakkeiden kertoimet on tullut alas, mutta itse asiassa niin tuloskasvu on ollut ripeämpää, melkein joka kerta itse asiassa. Et siinä mielessä osakkeiden tuotto on pysynyt plussan puolella kuitenkin. Okay. Siinä mielessä tämä trade-offi. Ja sitten jos mietitään vielä yksittäisiä sektoreita, mennään sektoreihin, niin se vakuutusyhtiö mainitsit ekana. Vakuutusyhtiöt on kaksi juttu. Tavallaan vakuutusyhtiöt kärsii tällä hetkellä sijoitustuottojen heikkoudesta, totta kai, koska heillä on hyvin, sijoitussalkut on hyvin korkovetoisia kuitenkin ja korkotuottoja. Niin kuin Sampo. Niin, Sampo esimerkiksi, IFI siellä, niin korkotuottoja on vaikea saada enää ja se sijoitustuotot on paineessa. Yhtiöt on reagoinut sitten, kaikki vakuutusyhtiöt, he on tehostanut toimintaa, he on nostanut vakuutusten hintoja, heikentänyt ehtoja, eli parantanut tätä vakuutusteknistä tulosta, ja vakuutustekniset tulokset on ihan todella, todella hyvällä tasolla, ihan kautta esimerkiksi Pohjoismaissa. Ja siinä mielessä niin oikeastaan... Näihin voisi lisätä, että tosiaan siis se tulos, mikä tulee siitä, kun te maksatte näitä vakuutusmaksuja vakuutusyhtiölle, niin se ei läheskään maksa yhtä paljon siitä takaisin teille ja muille korvauksille. Maksaa tällä hetkellä noin 85% siitä eurosta takaisin, siis mutta... 100% IFin vakuutus, matkavakuutusmaksu, niin vaan 85% menee asiakkaille. Tarkalleen asiakkaille menee itse asiassa 60%, siinä on se vakuutusyhtiön kulut, mutta niin, jos mietitään sitä, että jos korot lähtisivät nousemaan vakuutusyhtiöillä, niin itse asiassa vakuutusyhtiöiden tilanne on, että siinä hetkellisesti todennäköisesti syntyisi tämmöinen sweet spot-tilanne, missä sun sijoitussalkun tuotot nousis, missä tavallaan korkosalkun tuotot paranee, ja samaan aikaan niin hintakilpailu ei vielä lähde heti laukalle, eli tavallaan ne vakuutustekninen tulos pysyisi ihan älyttömän hyvällä tasolla hetkellisesti. Siinä vakuutusyhtiöillä mahdollisesti ihan lyhyen aikaa ihan todella hyviä tuloksia. Toki sulla tulee paperitappioita, pitää muistaa näistä sun korkopapereista. Niin, arvo laskee just näin. Mutta all in all, niin sitten tulisi hetkellinen sweet spot, ja sen jälkeen se johtaa tilanteeseen, missä vakuutustekninen tulos alkaa heikentyä, kun hintakilpailu kiristyy, kun sijoituskorkotuotot näyttelee isompaa osaa tuloksesta. Ja itse asiassa, tai sijoitustuotot ylipäänsä, itse asiassa vakuutustekninen tulokset tulee syklisempiä silloin, koska sijoitustuotot on syklisempiä kuin se vakuutustekninen tulos. Et siinä mielessä vakuutusyhtiössä tosiaan se vaikutus, se on kokonaisuutena, niin se on taas suhteellisen neutraali, ehkä se on kokonaan mun mielestä neutraali, että se ei vakuutusyhtiölle niin dramaattisesti vaikuta. Ehkä se, mikä vakuutusyhtiöillä on, ne on hyvin, nähdään tämmöisinä osinkoyhtiöinä pitkälti, ja niiden arvostukset on aika
korkealla, kun ne nähdään no. koroille substituutteina, niin nyt se voi asettaa paineita vakuutusyhtiöiden hinnoitteluun. Puhutaan myöhemmin tuosta problematiikasta, yes. että kun osingot on korkojen substituutteja, just miten näin. Se vaikuttaa hyvin osinkoyhtiöihin. Mutta miten sitten muut finanssialan yritykset, vähän niin kuin EQ, nämä finanssitalot, EQ, Taaleri? Jos otetaan pankit ekana, koska se liittyy osittain näihin finanssiyhtiöihin, niin pankit tavallaan, niin pankeillahan siis on selkeän positiivinen hyöty tästä. Pankeilla korkokate paranee, mikä on se kuitenkin se pankkien se päätulon lähde edelleenkin. Ja se tavallaan, se olisi pankeille selkeästi positiivinen vaikutus. Samaan aikaan myös korkojen nousu kertoo yleensä talouskasvusta, ja silloin tavallaan lainojen kysynnän pitäisi kasvaa. Eli se on just näin. Miinuspuolella on se, että korkojen nousu johtaisi siihen, että korkotuotteet on entistä kiinnostavampia, eli varainhoidossa rahaa siirtyisi todennäköisesti osakerahastoista korkorahastoihin enemmän. Korkorahastoista saa vähemmän tuottoa. Jos katsotte niitä rahastojen esitteitä, niin te näette, että korkorahastoista maksatte vähemmän hallinnointipalkkia kuin osakerahastoista. Näin se menee. Ja toisaalta myös kyllä se korkojen nousu yleensä hyydyttää myös investointipankkimarkkinaa, esimerkiksi yritysjärjestelyjä ja näitä. Että all in all, niin se sille puolelle, mikä on viime vuodet pitänyt kannatellut pankkeja, niin se puoli ottaa jonkin verran hittiä, mutta toisaalta se korkokatteen parantuminen on ehdottomasti silti isompi asia. Eli pankit hyötyy. Sitten mennään näihin finanssipalveluyhtiöihin, mitä sanoit, niin itse asiassa nämä on pankit miinus se korko. Korkokate. Eli näillä on se, että kyllä finanssipalveluyhtiöillä niin rahaa todennäköisesti virtaisi enemmän korkopuolelle, mikä on sinänsä mikä on niin kuin jossain määrin negatiivista, toisaalta yritysjärjestelymarkkina varmasti hyytyisi. Positiivista on se, että talous todennäköisesti kasvaisi ja kiinnostus sijoittamista kohtaan silloin yleensä myös kasvaisi. Aivan. Ja tavallaan se siinä mielessä varallisuutta kehittyisi enemmän, että se hoitoon tuleva varallisuus todennäköisesti kasvaisi. Mutta mä sanoisin, että niille se on ehkä kokonaisuutena neutraali, riippuen vähän sitä ala olevasta talouskasvusta kokonaisuutena ja miten se pörssi sitten kehittyy siinä. Saisin mä vähän semmoisen vaikutelman tavallaan, että ei tavallaan kannata suuresti stressata noita korkoja, jos on sijoittanut näihin yhtiöihin ja näille aloille. Nämä sopeutuu just näin. Pankeilla on se, että jos niin kuin on vahva usko, että korot nousee, niin pankeissa on se selkeä tulosvipu. Muilla se on niin monimuotoinen ja se on niin monista asioista riippuvainen, miksi näitä sijoituspalveluyhtiö on pörssistä itse asiassa vielä enemmän riippuvainen. Aivan. Että siinä vaiheessa just näin, ei kannata siitä niin paljon näissä stressata. Okei. Mitäs sitten, on tietysti paljon muita aloja, esimerkiksi rakennusalaa sanotaan, että se on toinen todella korkosensitiivinen ala, niin mitä kautta, mistä se mekanismi tulee? No se tulee totta kai sen kautta, että jos korot nousee, niin kuluttajien asunnostokyky heikkenee, samaan aikaan tuottovaatimukset niin kuin investointikohteissa nousee ja lainarahan hinta nousee, eli tavallaan jos mietitään kauppakeskuksen rakentamista, niin siitä pitää saada korkeampi tuotto jatkossa ja lainauttajat vaatii enemmän rahaa siitä, niin niidenkin investoinnit hyytyy, että se tulee oikeastaan kahta kautta rakennusyhtiölle, mutta rakennusyhtiölle se vaikutus on kysyntä hiljenee yksinkertaisesti. Aivan, eli jos avaa taas ihan rautalangasta, jos mulla on vaikka 100 euroa, niin mä mieluummin laitan sen pankkitilille, josta mä saisin korkonousun myötä sen 5% varman tuoton, versus kun vaikka, että sulla olisi loistava kiinteistöidea, mihin mä voisin sijoittaa 100 euroa ja saada ehkä 5% tuoton sitten riskisestä sijoituksesta. Toki näin, ollaan hyvin kaukana tilanteesta, missä pankkitililtä saa 5% korkoa, mutta joo, just näin, kyllä just näin. Sitten meillä on kiinteistöyhtiöt oikeastaan viimeinen tässä sektoreista, keneen tämäkin on selvä vaikutus. Kiinteistöyhtiöillä sillä on negatiivinen vaikutus siinä mielessä, että taas ne on vivutettu ja lainarahan hinta nousee. Samaan aikaan nämä tuottovaatimukset nousee, mikä tavallaan itse asiassa laskee sun sijoitussalkkujen arvoa teoriassa. Mutta sitten taas toisaalta korkojen nousu kertoo talouskasvusta, ja kun talous kasvaa, niin sun vuokrat nousee todennäköisesti, mikä taas nostaa sitten sun kiinteistöjen arvoa. Et kiinteistöyhtiöissä on negatiivinen, mutta vähän lievemmin kuitenkin. Rakennusyhtiöissä se on niin kuin selkeästi negatiivinen. Aivan. Joskin on hyvä huomioida, että rakennusyhtiöt on hyvin erilaisia eläimiä esimerkiksi Helsingin pörssissä. Aivan totta, oikeastaan katsoa yksilönä. Mutta kokonaisuutena niin sektorilla negatiivista kyllä. Joo, okei. Okay. Tähän asti mitä ollaan puhuttu, niin tiivistetään, niin ei muille sektoreille mikään kriisi, ja varmasti paremmat yhtiöt tai laatuyhtiöt aina adaptoituu tilanteeseen kuin tilanteeseen. Ehkä kulutettukin sana tänä päivänä, mutta jos on rakennusyhtiöitä paljon salkussa, niin silloin ehkä kannattaneet miettiä. Jos on usko tähän, että korot nousisi voimakkaasti. Niin, siinä tilanteessa. Miten sitten, kun otetaan tähän loppuun vielä tosiaan, kun puhuttiin, että osingot on toiminut korkojen substituuttina, eli moni ihminen on sijoittanut osinko-osakkeisiin, jotka ei ehkä oikeasti haluaisi olla markkinalla, niin miten tämä luulet, että vaikuttaa tämmöisiin niin kuin
hyvän osinkoyhtiöihin, niin kuin Elisat sun muut. Siis yhtä lailla moni siis instituutiosijoittajan ennen kaikkea joutunut tekemään tätä, että on sille vakaalle korkopaperille ollut kysyntää. Niin siis kyllähän todennäköisesti niiden houkuttelevuus laskee selvästi. Joo. Se on ihan selvä, että riippuen millä tasolla, mutta onhan se, että jos sanotaan, että sulla olisi markkinalla tarjolla turvallista 5% korkoa, niin sitten sun pitää kysyä, että otatko mieluummin sen 5% turvallisen korkomarkkinalta vai otatko sen osakkeesta ja siihen liittyy se osakeriski päälle. Aivan. Se on totta kai ihan no-brainer niin kuin tässä tilanteessa instituutio, miksi jonkun eläkesijoittajan mielestä, niin kannattaa ottaa se korkoriski paljon mieluummin, mikä on paljon pienempi. Et siinä mielessä se taas, jos mikään muu elementti ei muutu, niin näihin yhtiöihin tulee todennäköisesti eniten painetta, mutta nämä yhtiöthän on ne, mitkä on kaikkein eniten tästä hyötynyt myös, minkä arvostukset on ehkä noussut kaikkein eniten. Tietyllä tavalla me ollaan jossain yhtiössä, me ollaan vähän nähty jo sitä tyyppiä, Elisassahan me ollaan jo nähty esimerkiksi sitä. Joo. Myös Sammossa ollaan nähty, mitkä on ehkä nämä kaksi selkeintä keissiä Helsingistä. Mutta tosiaan nämä on ehkä sijoittajan, niin kuin sanoit aluksi, sijoittajan kannattaa korkojen suuntaan määrittäminen on ihan älyttömän vaikeaa ja sen päälle sijoittajan ei välttämättä kannata koko keissiään rakentaa kuitenkaan, että sijoittajan se on yksi asia, mikä on hyvä huomioida, mutta kyllä se fokus kannattaa kuitenkin kiinnittää niihin sinne yhtiötasolle. Yhtiötasolle. Just näin. Tämä tavallaan fokusoituu siihen, mihin voi oikeasti vaikuttaa ja korot on niin kuin herran haltuun. Niin no siinä mielessä joo, että se korkonäkemyksen ottaminen on äärimmäisen monesta tekijästä kiinni. Se yhtiön oma operatiivinen kehitys on vähemmistä tekijöistä kiinni, on helpompi ennustaa kuitenkin. Aivan, vähemmän paljikkuja palikoita. Just näin. Hei, kiitoksia Sauli. Tosi hyviä kommentteja. Tuli käytyä monta sektoria läpi. Toivottavasti kuulijat pysytäisiin perässä. Niin laittakaa ihmeessä lisää hyviä kysymyksiä Inderes QA:han ja eiköhän laita tämä viikko pikkuhiljaa sitten purkkiin. Laitetaan tämä viikko purkkiin. Hyvää viikonloppua. Hyvää viikonloppua.